Enää muutama koriste ja sitten mä oon koko kuusen saanut koristeltua ja valaistua. Noin. Moi. Hinnat nousevat Suomessa, ruoan hinta nousee kovaa vauhtia, sähkön hinta ampuu pilviin. Kuitenkin toivon, että näiden arjen huolien keskellä suomalaiset eivät unohda Ukrainaa, joka on joutunut venäläisten raakalaismaisen hyökkäyksen ja jatkuvien siviileihin kohdistuvien pommitusten uhriksi. Mä en ymmärrä, kun Ranskan presidentti Macron sanoi, että meidän pitää ottaa Venäjän turvallisuushuolet huomioon. Siis murhaaja, raiskaaja, me haluamme hänelle, heille turvata. Mitä ne Venäjän turvallisuushuolet on? Kuka sinne on hyökkäämässä? Suomi, Ukraina, Ruotsi, Norja, NATO? Ei ole NATOkaan. Se, että venäläiset on itse itselleen jo Neuvostoliiton ajoista saakka väittäneet, että NATO uhkaa Venäjän turvallisuutta. Se ei ole totta. Ei ole tämä demokraattisten maiden yhteisö ollenkaan hönkimässä sinne. Ja tämä NATOn laajentuminen. Siis ne maat siinä Venäjän ympärillä, jotka ovat kärsineet kommunismista ja Neuvostoliitosta, kun ne pääsivät vapaaksi, ne nopeasti hakeutuivat läntisen puolustusliiton suojaan ja turvaan. Ei NATO tällä tavoin aggressiivisesti ollut laajentumassa vyöryäkseen jotenkin Venäjän kimppuun. Venäjästä haluan sanoa taas kerran sen, että on tosi typerää kohdistaa aggressioita Suomen venäläisiin, Suomessa oleviin venäläisiin. Se pelaa täysin Putinin pussiin. Ja vaikka arvostelen paljon Venäjän nykypolitiikkaa, toivon, että Venäjä vielä niin muuttuisi, että minäkin näkisin Suomen ja Venäjän suhteet hyvinä, kauppa kävisi, turismia olisi paljon. Varsinaisesti halusin puhua taloudesta, nimittäin tällä viikolla valtiovarainministeriö esitti virkamiesarvion siitä, mitä Suomen talous vaati. Heidän mielestään kahden seuraavan vaalikauden aikana julkista taloutta tulisi tasapainottaa noin 9 miljardilla eurolla. Se on valtava summa. Se ei tarkoita pelkästään säästöjä ja veronkorotuksia, vaan he korostavat myös sellaisia uudistuksia, jotka tukevat talouskasvua ja työllisyyttä. VM:n virkamiesarvio ei ole yllätys. Se on lähellä talouspolitiikan arviointineuvoston arviota, se on lähellä kotimaisten ja kansainvälisten asiantuntijoiden arviota. Eipä muuten taida löytyä sellaisia asiantuntijoita, jotka tukisivat tätä Marinin vasemmistohallituksen ei velalla väliä politiikkaa. VM:n virkamiesarvio on myös lähellä kokoomuksen omaa arviota. Me on puhuttu noin 8 miljardista seuraavan kahden vaalikauden aikana. Ja mekin puhumme, emme pelkästään säästöistä tai veroista, vaan myös sellaista uudistuksista, esimerkiksi työmarkkinoilla ja sosiaaliturvassa, joka tukisi talouskasvua ja työllisyyttä. Kun me olemme esittäneet esimerkiksi ansiosidonnaiseen työttömyysturvaan rakenteellista muutosta ja leikkausta, niin meille on sanottu, että eihän se luo yhtään uutta työpaikkaa, että työttömiltä otetaan. No ei se sinänsä luokkaan, mutta luuleeko joku, ettei taloudellisilla kannustimilla, eli sillä paljonko työtön saa lisää käteen, kun hän ottaa vastaan työn kuin työn, etteikö sillä olisi työllistymisen kannalta merkitystä? Totta kai sillä on. Ja ajatelkaa, riippumaton eduskunnan virkamiehistä koostuva tietopalvelu on laskenut, että tämä kokoomuksen vaihtoehtobudjetti toisi yli 40 000 uutta työllistä. Eli kyse ei ole siitä, että halutaan kiusata työttömiä. Kyse on siitä, että halutaan parantaa työllisyyttä, joka tukee talouskasvua, ja silloin myös tarvitaan vähemmän säästöjä tai veronkorotuksia. Yli 100 suomalaista kuvataiteilijaa on boikotoimassa, kuten olen Ben TV:ssä aikaisemminkin kertonut. Pojut Savludovitsia, he ovat nostaneet hänet tikun nokkaan, he ovat aloittaneet ajojahdin häntä vastaan. Nyt kun he ovat ilmeisesti huomanneet, että ovat iskeneet vähän kirveensä kiveen, kun ovat juuri tämän yhden ihmisen nostaneet
ajojahdin kohteeksi. Niin ne on ruvennut mediassa selittämään, ettei tämä kampanja kohdistukaan Pojussa Bludovitsiin, eli yhteen yksittäiseen ihmiseen. Nyt kun puolustan Pojua, niin avoimuuden vuoksi haluan sanoa, että hän on mun kaveri vuosien, etten sanoisi vuosikymmenten takaa. Ja avoimuuden vuoksi kerron vielä senkin, että kyllä, hän on antanut mulle vaalitukea viime eduskuntavaaleissa, niin kuin mulle on antanut vaalitukea kymmenet, ellei sadat muutkin yrittäjät. No, joka tapauksessa. Tämä Eero Ylivakkuri, kuvataiteilija, joka on näiden boikotoijien eräänlainen puhemies, niin hän on nyt tehnyt valehtelemisesta taidetta. Nimittäin Helsingin Sanomissa 5. päivä joulukuuta hän sanoi seuraavaa, suora sitaatti. Ylivakkuri vastaa, että kyse ei ole Zabludovitsista henkilönä. Siis kyse ei ole Zabludovitsista henkilönä. Edelleen, kun Poju Zabludovits oli ehdottanut taiteilijoille dialogia, keskustelemista, niin Ylivakkuri perustelee, miksi he eivät suostu keskustelemaan Poju Zabludovitsin kanssa. Ja hän perustelee näin. Kyseessä ei ole boikotti Zabludovitsia kohtaan. Suora sitaatti. Kyseessä ei ole boikotti Zabludovitsia kohtaan. Näin siis joulukuun 5. päivä Helsingin Sanomissa. Mutta otetaanpas tämä Voimalehti marraskuun lopulla, jossa he, tämä Ylivakkuri ja taiteilija Haapoja, julkistivat tämän kampanjan. Mitäs tässä lukeekaan? Tässä lukee, että avoin kirje Kiasmalle, Poju Zabludovitsin hallitusjäsenyys Kiasman tukisäätiössä purettava. Siis nämä taiteilijat, jotka sanovat, että kyseessä ei ole kampanja yksittäistä henkilöä Poju Zabludovitsia vastaan, niin tässä heidän Voimalehden verkossa olevassa jutussa he sanovat, Poju Zabludovitsin hallitusjäsenyys Kiasman tukisäätiössä on purettava. Ja edelleen, itse tässä jutussa, jonka on siis allekirjoittanut Haapoja ja Ylivakkuri, he sanovat, ensimmäinen askel on Poju Zabludovitsin hallitusjäsenyyden purkaminen. Siis kun näin on sanottu pari-kolme viikkoa sitten, niin nyt ne kehtaa valehdella, että ei tämä kohdistu yksittäiseen ihmiseen Poju Zabludovitsiin. Ja sen takia ei ole mitään syytä käydä hänen kanssaan dialogia, jota hän on ehdottanut, koska tämä ei kohdistu häneen. Hei Ylivakkuri, vaaditte eettisyyttä. Onko tämä valehteleminen kovin eettistä? Onko valehteleminen taiteilijoille sun mielestä sallittua? Miksi valehtelet? Moi.